Härsky, kerro nyt jo, mistä on kyse. Tule! Yllätys on tässä! Härsky! Ai, Härsky, olet ihana! Aivan kuten hän, jopa silmätkin. Erik, karkaammeko? Tämä tuli niin äkkiä. Isä! Katson olevani järkevä johtaja. Asetan sääntöjä ja tahdon noiden sääntöjen mukaan elettävän. Mutta isä... Onko totta, olet pelastanut ihmisen hengen? Isä, minä... Suhteet ihmisten kanssa ovat tyystin kielletyt. Ariel, tiedät tämän. Kaikki tietävät. Hän olisi kuollut. Olisi edes yksi barbaari vähemmän. Et hän tunne häntä. Tunne? Ei tarvitse tuntea. Sanalainen, suomuton, paha kalansyöjä. Täysin tunteeton. Rakastan häntä. Ei. Ei ole menettänyt järkesi. Hän on ihminen ja sinä... Merenneito! Ei sillä lailla, Ariel. Pakotan sinut tottelemaan. Ja nyt tämä sauva toimii! Ariel, älä... Menkää pois.